Tassuissa tupsu, testipsukka. Tuuhan on mittainen, ei pienuutan huomaa. Tipsukka, tonttu tuo hupsu, tipsukka. Tassuissa tupsu, tipsukka. Tuuhan on mittainen. Mistä tunnet pienen tontun? Punaisesta lakistansa. Harmahasta parrastansa. Hymyistänsä lempeästä. Katseestansa veikeästä. Siitä tunnet pienen tontun. Mistä löydät pienen tontun? Polulta taapertamasta, tieltä tepastelemasta, hämärässä huiskimasta, lasten korvaa kuiskimasta. Sieltä löydät pienen tonttu. Voi ei, jouluun on enää vähän aikaa. Meillä tontuilla on hirmuinen kiire. Pitää leipoa, siivota, kirjoittaa joulukortit ja paketoidakin vielä. Mutta sitä ennen, kyllä me tontutkin vähän jumpataan. Silloin jaksamme enemmän. Tulkaa mukaan meidän tonttujumppaan. Oi, ottaako minua vähän kuisen kolottaa selästä, mutta kun minä jumppaan, niin siitä se lähtee. Venytä, venytä, oi, oi, jousta, jousta. Kyky mene ja yritä nousta. Heiluta peppua, nosta jalkaa. Tästä se hyvä joulu alkaa. Tehdäänpäs vähän jouluvalmisteluja. Otetaan iso kaulin ja meillä on herkullinen piparitaikina siinä. Kaulitaan vähän piparitaikinaa. Ui, eteen ja taakse ja tulee hyvä taikina. Kädet menee eteen, taakse. Nyt tulee herkullista taikinaa. Mutta joulupuuro on myös tärkeä. Keitetään iso kattilallinen joulupuuroa. Otetaan iso kauha ja sekoitetaan puuroa. Ettei vain pala pohjaan. Noin ja välillä toisinpäin. Käännös toiseen suuntaan. Näin ja vielä tarvitaan toiseen suuntaan. Näin. Tulipas hyvä puuro. Mutta joulukuusi. Se täytyy myös koristella. Otetaan palloja täältä ja koristeita ja nostellaan ylös ja vielä toinen pallo sinne ja toinen pallo ja tähti pitää saada korkealle lattavaan. Ja nyt voidaan pikkuisen ravistaa käsiä. Tuntuuko jo hyvältä? Minulla ainakin jo ihan jalat vispaa. Hyvä. Ja sitten voidaan pomppia vielä ilosta näin. Hui, hei, pompitaan kaikki ilosta. Ja voi, nyt tuntuu jo paljon paremmalta. Hyvä, mutta
Niitä tonttuja on paljon korvatunturilla. Leikitään piirileikkiä usein. Tulkaa mukaan. Pienet tontut pyörii piirissä. Ensin mennään kyykkyyn, sitten noustaan ylös. Pienet tontut pyörii piirissä. Täällä on ihanasti lunta, niin kuin meilläkin. Siellä korvatunturilla on jo lunta. Ja lumessakin voi jumpata. Pienet tontut, pomppii lumessa. Pienet tontut, pomppii lumessa. Lumipallon heittää. Ja vielä toisenkin pallon. Noin, sinne meni lumipallo. Lahjat kooriin peittää. Pienet tontut pomppii lumessa. Olipa mukava olla teidän kanssa pienellä jumppatuokiolla. Muistakaa jumpata siellä kotona. Ja nyt minä lähden kohti korvatunturia. Pistän tossut jalkaan, ettei tule kylmä. Ja lähden juoksujalkaa. Hei hei!